Jäärät sanoo, täällä on realiteetit ja todellisuus. On myös muista ja tulevaisuudesta, niin, niihin menee pieni ikuisuus. Syvemmällä mielessä niin on totuus, mitä salataan. Me tullaan saattaa sekin valon, kun alkuun palata. Jumala on kirkon luoma kuva ja ajatus sulle. Täällä ollaan jo tasolla ja näiden rukoukset tulee mulle. En mä silti tipu tai kuolla. Manifestoituu jo. Täällä on meni tälle. Manifestoituu. Ja homma jyrää jälleen. Manifestoituu. Täällä on meni tälle. Manifestoituu. Tää homma jyrää jälleen. Manifestoituu. Ja täällä on meni tälle. Manifestoituu. Tää homma jyrää jälleen. Yeah. Komentaa ja kuvitelma pitää valtaa. Voit olla niiden yläpuolella ja tän oi valtaa. Kävin läpi koko elämä ja palasin takas sieltä tänne. Oli siellä joku luojan kaltainen, joka teki elämänne. Se ei silti käske mennä pelkäämään kappeliin. Tuli pahan tuotua tämäkin kela tähän peliin. Manifestoituu jo. Tää on meni tälle. Manifestoituu. Ja homma jyrää jälleen, manifestoituu. Tää on menee tälle, manifestoituu. Tää homma jyrää jälleen, manifestoituu. Ja tää on menee tälle, manifestoituu. Tää homma jyrää jälleen, yeah. Manifestoituu. Hyppäsin ykseyden yli ja tein sen päälle tasoja teille. Jumalastakin piti hypätä yli ja moikata ohi menne enkeleille. Puhuttiin lääkäreiden kanssa kollektiivimielestä ulos hyppäämisestä. Ne antoi mulle piikkejä tutkimua, kun lähti kädestä. Ne jäi valvomaan, ettei kukaan hyppää sieltä mun silmille. Sen verran elää todellisuudessa, että nostan artisti liksan pilille. Manifestoituu. Mun ääni rauhoittaa jo monia ja vie. Vaan yhteen paikkaan täs on tie. Oli pakko poistaa aave, koska joillain meni päähän. Nyt on löynyt kaikki siihen liittyvät ajatukset jäähän. Meillä on kyllä kollektiivinen mieli. Meillä on toisemme ja yhteinen kieli. Täällä on telepatia ja me voitais jo nousta. Unohtaa vanhat ja hypätä tästä koko fucking showsta. Manifestoituu jo. Tää vaan menee tälleen. Manifestoituu. Ja homma jyrää jälleen. Manifestoituu. Tää vaan menee tälleen. Manifestoituu. Tää homma jyrää jälleen. Manifestoituu. Ja tää vaan menee tälleen. Manifestoituu. Tää homma jyrää jälleen. Yeah. Manifestoituu. Tää koko paska elämä nimeltään otettiin tää haltuun eikä kyselty keltään. On vaan ajan kysymys, milloin tää räjähtää. Mun psyyke ja tietoisuus sinne jo nyt tähtää. Next anna levyt, jos haluat mulle näyttää. Mun on pakko tää kunnolla räjäyttää. Yeah. Manifestoitui. Thank you.